Vihollinen on voitettava maalla, ilmassa ja vedessä. Taitaapa viholliselle muistua mamma mieleen, kun tällainen paketti tulla viuhuu monien kilometrien päästä kohti maalia. Maallikokin käsittää, että tällaisen ammuksen hoitaminen ja määräpaikkaansa lähettäminen on suurta taitoa ja tarkkuutta vaativaa. Ja jokainen laukaus maksaa sieloisen summan, joten siitä ei sopi lyhtyneen palautetaan. Ja kun näitä koneita on hoitamassa taitava mies, niin tulos on taas. Raakavoima. Lukemattomien suurten ja pienten laitteiden ääressä työskentely vaatii myöskin aivoja. Aivoja, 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 aivoja.